Et sä et ehdi kuule ottamaan. Sulla pitäis olla se lataus se. Joo, mä menen kolmanneksi. Ne on kyllä hauskat tapaukset, kun... Oi. Noi, Rommo-tyttökin sanoo vähän sanottavansa. Me vaan, Rommo, me. Niin, me vaan, Rommo, me. Vähän näyttämään sinne kuule semmoisen vanhan rouvan leikkiä, niin me vaan kuule. Se on niin leikkisä vielä siellä. Noi. Jarmo ei tätä kuvaa kyllä otettua, että siinä on joku koira. Kyllä siinä aina muuten joku koira voi olla kuva. Oppista! Tai sit on takapää. No niin, nyt Tää on video. Ai se on video? Aina paheni.